No niin, Täytyykö ottaa oikein omaakin palaa? Mä haluun ton bossin. Video. Pureskelet kunnolla sen sitten. Oi vittu tää kamera on yks persessä. Oo. Ei se vielä voi. Oo. Miele. Niin on itse asiassa. Joo. Kohta tulee Exodus. Tuntuu todella paljon. Eikö se vielä? Ei se vielä tunnu. Siinä menee semmonen pari minuuttia, kun se rupeaa niinku toimimaan. Vittu tää ei toimi. Tytönen ruiski ihan paljon naamaa. Ei vittu tästä ei tuu Oi mitään. vittu, muu sattuu. Muu sattuu ihan kauheesti. Ei vittu. Sattuu ihan kauheesti. Ai. Mä katson tosi kiviä vittu. Ai ei vittu, tullut vaan. Ja vittu tuli kipiä. Kipiä tuolla. Sattu. Tuo jätkällä ollaan janoa saatana. Sattuu. Toinen muista 3 kossupulloa tulossa. Joo joo. Kyllä on muuten janoa jätkä. Kyllä en lähde tuohon. Tosta vähän pepsiä. Joo. Vittu vaikka tuis 3 viskiä niin. Äijä hiittääkö jossain innossa. Ai vittu, muu sattuu ihan kauheesti. Katoppas tuonne kameraan, näytäpä sun silmät. Sattu. Ai vittu. Mä en saa tätä alas saatana. Ei se kauan me kun lanssi tulee tosta palolaisesta. Sattuu. Ei saa. Milloin tää loppuu tää